Moikka! Tervetuloa tänne Wubu TV-kanavalle. Tänään pelataan jälleen Robloxia ja mä valkkasin tänään peliksi tämmösen kuin Hexagame. Mulle ehdotettiin tätä tuolla kommenttiboksissa ja mä ajattelin, että miksi ei, koska tää on nyt niin vahvasti esillä tää Squid Game. Ja sitten lisäksi, koska mä pelasin toista tällaista vastaavanlaista, niin mä halusin vähän vertailua, että minkälainen tää peli on. Ja oikeesti mä oon ihan hiestmärkänä valmiiksi, kun mä mietinkin, että mun pitäisi tästä selviytyä. Ei muut kuin verkkaripuvut päälle, nimittäin nyt lähtee ihan just pelikäyntiin. Tästä se lähtee. Tervetuloa kaikki. Okei. Okei, nyt pitää katsoa kuinka moni osallistuu. Siellä on 67 tyyppiä osallistumassa. Voittaaksesi sun pitää päästä 6 matsista elävänä ulos. Mutta pitää olla varovainen. Jos voitat 6 ottelua tai peliä, niin voitat rahapalkinnon. Ota aikaa itsellesi valmistautua ensimmäiseen peliin. Okei, kiva. Mä otan itselleni aikaa tässä näin, okei. Mä juoksen tuohon ovelle. Tää näyttää ovelta, mutta en mä tiedä onks tää edes ovi, mutta joka tapauksessa peli lähtee ihan just käyntiin ja mua jännittää siis ihan älyttömästi. Mä haluan selvitä tässä. Tervetuloa sinun ensimmäiseen peliisi. Tämän nimi on punainen valo, vihreä valo. Tää on ihan liiankin tuttu. Tässä ovat ohjeet. Saat liikkua eteenpäin, kun kuuluu huuto vihreä valo. Okei. Ja pysähdy silloin, kun kuuluu huuto punainen valo. Jep. Jos liikkeesi havaitaan jälkeenpäin, sinut tiputetaan. Eli liikkuu ei saa. Sulla on 2 minuuttia aikaa mennä tän pellon poikki. Okei, nyt lähtee. Noniin, nyt lähti. Okei, mä voin heti sanoa, että tää on paljon helpompi kuin tuossa Fish Gameissa tää. Siin mentiin shiftillä, piti juosta. Tässä mennään ihan kävellen. Tää on helpompi. No, siitä huolimatta on aika vaikee. Mä otan varmaan päälle. Tää on tää vanha tuttu peilipeli. Ehkä vähän kauheampana versiona vaan kylläkin. Nyt mä oon tosi lähellä tuota maalia. Mä en saa enää mokaa. Nyt mä meen. Jes. Mä pääsin läpi. Okei. Okay. Jes. Joo. Sitä piti sanoa, että tää on huomattavasti helpompi kuin tuossa Fish Gameissa mun mielestä mennä tää kenttä. Et jos haluat kokeilla vähän erilaisia näitä Squiddy Gamein versioita, niin tää on kyllä helpompi kuin tota Fish Gamein. Tää Green Light, Red Light peli. Vai kummin päin se oli, se Red Light, Green Light. Ei sillä kai niin väliä on, mut joka tapauksessa niin. Ekasta on nyt selvitty, katsotaan miten käy seuraavas. Onnea kun voitit ensimmäisen pelin. Valmistaudu seuraavaan peliin. Noni, nyt lähtee. 29 pelaajaa on tässä. Okei. Tervetuloa seuraavaan peliin. Sinulle annetaan pian keksi. Okei. Tämä keksi tulee olemaan sattumanvaraisen muotoinen. Sinun pitää hiirtä sillä tavalla, että leikkaat keksin mallin. Jos menet ulos linjoista, keksi hajoaa. Jos keksi hajoaa kokonaan, sinut eliminoidaan. Eli tiput pelistä. Sulla on 1 minuutti aikaa tehdä tää peli. Okei, eli keksi ei siis saa rikkoa missään tilanteessa. Nyt lähti käyntiin. Mä painan tästä nytte. Pitsi kun mä en tiedä yhtään, mistä tästä pitää painaa. Apua. Okei. Okay. Mä kokeilen tälleen varovasti täältä keskeltä. Eli reunoihin ei saa osua.
Okei. Mä otan tän silleen niinku coolisti. Ei haittaa, jos mä mokaan. Tai siis kyllä se haittaa. Mä tipun siinä vaiheessa. Joku varmaan tippu. Okei, ihan tosta niinku keskeltä. Vielä vähän. Yes! Mä sain sen tehty! Aikaa jäi vielä jäljelle. Mä selvisin. Ei vitsi. Tää oli toka kisa. Tää meni hyvin. Mulla ei murtunut se keksi, mä en voi tajuta. Okei. Onneksi olkoon. Pääsit tokasta. Nyt on 15 jäljellä. Tos näkyy voittosumma 5300. Nyt pitää valmistautua seuraavaan. Okei. Fight will break out shortly. Okei, tässä alkaa joku taistelu vai? Aha, okei, joo. Mä sain tämmösen niinku... tämmösen jonkun mailan. Eli siis mitä tässä pitää tehdä? Tää alkoi jo! Ei vitsi. Okei, siis tässä pitää lyödä näitä muita vai? Okei. Eli hakataan niinku... tällä. Oh no, mä sain hittii. Eikä... oi oi oi. Eikä, pitäisikö mun pysyä niinku... mä en näe mitään. Mulla on liian valosa mun huone. Tää on tosi pimeä. Pitää vetää verhot eteen. Okei, pitäisikö mun mennä niinku johonkin sivuun? Mä en niinku tiiä. Mä yritän nyt vaan pysyä hengissä. En mä oikeastaan välitä, että osuuks mä kehenkään. Yritän huitoa joka suuntaan. Tää aika tuntuu ihan loputtomalta. Eikä! Nyt mä sain hittiin. Ei. Mä menen tänne sivuun, kun en mä tiedä. Okei, 22. Nyt mä... ehkä mun pitäisi yrittää jotenkin huitoa näitä muita, mutta mä en halua nyt... eikä, vitsi, mulla on keltaisella toi mun heltti. En mä voi enää. Mä haluun mennä sivuun. Nyt on ihan viimeis... ei! Oh no, meni oranssille. Eikä, äkkiä tänne. Mä selvisin. Eikä, okei. Okay. Onnea, että selvisit työstä. 13 pelaajaa on jäljellä. Siis tää on niin kuumottava tää peli. Miksi mä aloin pelaa tätä? Kun on kiinnostus tähän. Okei, okay. Hei seuraava. You will be playing Tug War. Okei, teidät on jaettu kahteen joukkueeseen. Kun peli alkaa, sinun pitää spämmi klikata nappia, missä lukee pull. Okei, kun olet painanut nappia, se vaihtaa paikkaa. Ensimmäinen tiimi, joka on onnistunut vetämään toisen tiimin reunan yli, niin tipahtaa pois pelistä. Ja toi alusta koko ajan pienenee. Okei, peli alkaa siinä, kun pull-sana tulee tohon. Okei, nyt lähti. Okei, toi vaihtaa paikkaa. Tää onkin kiva. Siis niinku tosi kiva. Sitä on hirveä. Mä toivon, että kaikki yrittää parhaansa. Mä yritän osua tohon nappiin nopea. Mä toivon, että meidän tiimi tosiaan voittaa tän, mutta ei oo mitään muuta kuin voit toivoa, että me voitetaan. Nopeutuuks nää? Vai kuvitteleks mä? Joo. Ei nyt! Nyt ne rupes tippuu. Ne tippu! Me voitettiin! Yes. Voitit kolmannen pelisi. Yes, no niin. Neljänteen peliin pitää alkaa valmistautua oikeesti. 6 pelaajaa on jäljellä. Siis tosi vähän. Mä ihmettelen, miten mä oon päässyt näin pitkälle. Okei. Okay. Seuraava peli on Marmorikuulat. Elikkä aloitat 10 marmorikuulalla. Ja panoksena on 1-5 kuulaa. Sinun pitää arvata, onko vastaus niin kuin täsmälleen tai suunnilleen se vastaus. Jos se on oikein, saat sen määrän niitä marmorikuulia, kun oli siinä panoksena. Jos se on väärin, sut otetaan sen verran niitä kuulia pois. Sulla pitää olla mukana 20 marmorikuulaa tai sit sun pitää selviytyä 8 kierrosta. Mutta jos marmorikuulat loppuu, sä kuolet. Okei, ensimmäinen on. Sinulla on 10 marmorikuulaa. Minkä mä vastaan? Mä vastaan odd.
Olispa tää oikein. Se oli oikein, yes. Okei, ekasta on selvitty. Okei, panoksena oli 3. Sä voitit 3 kuulaa. Nyt mulla on 13 kuulaa siis. Okei, seuraava lähtee. Sinulla on 13 kuulaa. Oliko se nyt sitten niinku... Onko se nyt even? Mä vastaan even. Ei kun hetkinen. Ei vitsi, nyt mä vastasin väärin. Ei, se oli odd. Ei kun mulla olisi ollut se 13. Okei, panoksena oli 1. Okei, mut lähti. 12 mulla on nytte. Menetit 1 kuulan. Noni, nyt mulla on 12 kuulaa. Jaa. Okei, niin. Se kysyy sitä, olisiko se sitten odd. Vastaan odd. Toivotaan, että meni nyt oikein. Yes, se oli oikein, eli mulla oli se 12 kuulaa. Yes. Panoksena oli 5, eli mä saan 17. No niin, mä voitin siis 5 kuulaa. Ja kohta lähtee uusi. Sinulla on 17. Onko se nyt niinku odd? Katsotaan. Mulla on niinku 17. Ei, kun se olisi ollut even. Oh no. Okei. Okay. Panoksena oli 2. Okei, okay, mut lähtee 2. Nyt mulla jää 15. Noni. Okei. Okay. Seuraava. Montakohan kierrosta tässä on jo mennyt, mä en tiedä. Okei, okay, nyt olisi niinku 15. Onko se nyt sitten... En mä enää tajuu tätä. Onko se even? Mä vastaan. Tää saattoi mennä kyllä pieleen. Odd. Eikä. Niin no nyt se olisi ollut se. Mä taisin mennä vähän sekaisin tässä. Panoksena oli 1. Okei, mut lähtee 1. Nyt mulla on 14 kuulaa. Mä ehkä vähän herpaan noin. Okei. Seuraava. Sinulla on 14 kuulaa. Onko se nyt sit odd? Mä vastaan odd even. Katsotaan. Even oli oikein. Yes, onneksi mä vaihoin se. Panoksena oli 2. Okei, mä saan 2 lisää, eli 16. Okei, seuraava. Tää tuntuu loputtomalta. Sinulla on 16. Mä vastaan even. Olisikohan se ollutkin odd. Katsotaan. Hei, even! Se meni oikein! 4. Okei, mä sain 20 kuulaa. Yes. Sinä voitit! Okei, nää muut jää vielä pelaamaan. Huhhuh. Okei, eli mä voitin tän pelin. Onneksi olkoon, voitit 4. pelisi. Ei vitsi, mulla on vielä niinku pari peliä jäljellä, mä en tajuu. Okei. Valmistaudu 5. peliin, saa nähdä mikä se on. 6 pelaajaa on jäljellä. Oh no, siis tää käy niin painostavaksi. Okei, seuraava. Tervetuloa 5. peliin. Tää näyttää parkourilta. Edessäsi on laattoja. Jokaisella kierroksella siinä on 2 laattaa. Yksi niistä on niin vahva, että se kannattelee pelaajia. Mutta... Yksi niistä on sellainen, että se hajoaa, kun siihen astuu. Sinulla on 2 minuuttia aikaa päästä toiselle puolelle. Tuonne endiin. Okei, tää on tosi paha. Mä taidan tehdä silleen, että mä katon vähän aikaa, mitä nää tekee. Ei, siitä tippu. Siitä tippu. Okei, mä odotan hetken. Okei, kokeileeko? Ei, siitä putos. Okei, tää on kantava siis. Noniin, mennään tähän. Mä en uskalla kokeilla. Mä odotan, että joku muu tekee liikkeen. Pystyykö tästä sivusta kattoo? Tästä ei pysty katsomaan, että onks nää niinku kantavia. Tää ei toimi niinku noi parkourit. Okei, mä odotan. Okei, se on tää. Nyt sen on pakko olla tossa sivussa. Se ei voi olla enää toi seuraava. Mä oon melko varma. Mä testaan. Mä otan riskin. Se on toi.
hyppään sinne. Mä teen semmosen nopeen. Se on se. Se oli toi. Mä pääsin. Huhhuh. Se oikeesti. Tässä pelissä voi kokea tota oikeita ilon hetkiä. Tai ihan kun mä olisin jossain oikeassa Squid Gameissa. Eläytyminen on ihan samaa tasoa. Okei, mut hei. Mä voitin viidennen pelin. Mä pääsen viimeiseen peliin. Final Game. Mä en olisi ikinä uskonut oikeesti. No. No, katsotaan. Tervetuloa viimeiseen peliin. Tämä on hyvin yksinkertainen peli. Okei. Sinulle annetaan tällainen työntötyökalu. Käytä sitä muiden pelaajien niin kuin lyömisen areenalta. Jos osut vaaleaan hiekkaan edes vähäsen, olet pudonnut. Okei, hiekkaisa osuu. Viimeinen pelissä oleva on voittaja. Okei, tää on paha. Oh no. Yrittää nyt. Mä yritän pysyä tässä keskellä koko ajan. Okei, mä yritän nyt osua. Mä uskalla mennä tonne reunaa. Vitsi, mä joudun reunaa. Ei! Ei! Eikä! Mä tipuin. Eikä. Se oli niin lähellä. Onneksi mä pääsin kuitenkin viimeiseen rundiin, nimittäin oli kiva nähdä noin kaikki mapit. Vaikki ei voittoa tullutkaan, niin mä aion ottaa vielä loppuun tämmösen voiton tanssin. Nyt mä voin vihdoin viimein hengittää. Ja nyt mä alan lopettelemaan tätä videota. Kiitos kovasti, kun katsoit tän näin. Jos tykkäsit tästä näin, niin käy ihmeessä painaa tykkäysnappia ja käy tilaamassa kanava. Me nähdään seuraavilla videoilla. Tuu taas silloin mukaan. Moikka!